Hei, olen Aino Järvinen ja tämä esittelyvideo on mun suoritukseni humanistisen ammattikorkeakoulu yhteisöpedagogi ylemmän ammattikorkeakoulututkinnon tulevaisuuden ennakointikurssiin. Tehtävänä siis tulevaisuuden ennakoinnin menetelmän esittely videon muodossa. Lähdin itse miettimään webinaareja kuunnellessani ja tämän tehtävänannon saatuani, että mikä menetelmistä olisi sellainen, jota itse haluaisin joku päivä käyttää omassa työssäni ja mikä mua erityisesti kiinnostaa. Mä työskentelen tällä hetkellä Uusiksverstailla. Uusiksverstaat on Helsingin kaupungin sosiaali- ja terveystoimen ensivaiheen kuntouttavan työtoiminnan arviointityöpaikka pitkäaikaistyöttömille. Ja Uusiksverstaiden tarkoituksena ja tavoitteena on tukea kuntoutujien elämänhallintaa ja edistää kuntoutujien paluuta takaisin työmarkkinoille. Mun tehtävänimikkeeni on osallisuusvalmentaja. Mä oon itse toiminut tässä tehtävässä kohta 3 vuotta ja oon ensimmäinen vakituinen työntekijä tässä virassa, joten melko tuore tehtävänimike, jota yritetään kuitenkin tässä kehittää ja saada osaksi Helsingin kaupungin kuntouttavaa työtoimintaa. Mun omassa työssäni mä annan kuntoutujille tukea, kuljen heidän rinnalla ja annan välineitä kuntoutujille itseapuun sekä omaan elämänhallintaan. Ja osallisuusvalmennuksen tavoitteena on integroida kuntoutujia takaisin yhteiskuntaan, tukea kuntoutujia löytämään se oma paikkansa, edistää heidän hyvinvointia, yhteisöllisyyttä ja osallisuutta sekä ehkäistä syrjäytymistä. Mutta mennään valitsemaani menetelmään. Mä valitsin esiteltäväksi menetelmäksi elämyksellisen ennakoinnin. Mä oon itse tosi luova ihminen ja tää jo pelkkä nimike elämyksellinen ennakointi kiinnosti tosi paljon. Mä tutustuin tätä tehtävää varten Paula Ikosen ja Marika Heiskasen opinnäytetyöhön elämyksellisen ennakoinnin menetelmät kulttuurialalla, joka on julkaistu vuonna 2021. Ja tämä opinnäytetyö on osa kulttuurituotannon koulutusohjelmaa humanistisessa ammattikorkeakoulussa. Ja mun mielestä tässä opinnäytetyössä oli Heiskanen ja Ikonen kuvannut tosi hienosti elämyksellisen ennakoinnin seuraavasti. Elämyksellisen ennakoinnin menetelmillä tarkoitetaan visiointimenetelmiä, jotka tuovat tulevaisuuden koettavaksi nykyhetkeen. Tulevaisuuden koettavaksi saattamisen tarkoituksena on synnyttää muutos ihmisten ajattelussa ja käyttäytymisessä toivottavan tulevaisuuden mahdollistamiseksi. Mä käyn seuraavissa dioissa läpi elämyksellisen ennakoinnin menetelmää ja sen vaiheita tarkemmin ja käytän esimerkkinä mun omaa työpaikani Uusiksverstailta ja kuntouttavaa työtoimintaa ja siinä olevia asiakkaita eli pitkäaikaistyöttömiä tämän menetelmän kohderyhmänä. Tässä diassa näkyy elämyksellisen ennakoinnin kehämalli, joka hyvin kuvaa tämän menetelmän prosessia ja vaiheita. Ensimmäisenä vaiheena kuuntele, eli tässä kartoitetaan sidosryhmien tämänhetkiset tulevaisuuskuvat, miltä se tulevaisuus näyttää, millaisia odotuksia sen suhteen on, mitä eri ryhmät pitävät toivottavana ja sitten taas ei-toivottavana. Ja tässä kohden menetelmän käyttäjä kuuntelee ja kirjoittaa auki näitä tulevaisuuskuvia. Siitä siirrytään kohtaan täydennä, jossa menetelmän käyttäjä kokoaa nämä saadut tulokset ja voi laajentaa tai lisätä saatuja visioita, mikäli vaikuttaa siltä, että tulevaisuuskuvien joukkoa halutaan monipuolistaa ennen seuraavaan vaiheeseen siirtymistä. Tämä voidaan tehdä yhteistyössä kohderyhmän kanssa, jos koetaan se tarpeelliseksi, mutta tämä vaihe voidaan jättää myös väliin, jos se saatujen tulevaisuuskuvien joukko on jo riittävän suuri tai halutaan keskittyä nimenomaan sen kohderyhmään tulleisiin tulevaisuuksiin. Täydennä kohdasta siirrytään sitten muovaille kohtaan, jossa muunnetaan ne tulevaisuuskuvat elämyksiksi, käsin kosketeltaviksi, koettaviksi, visuaalisiksi tai interaktiivisiksi esityksiksi. Tähän on tosi paljon runsaasti erilaisia tapoja ja prototyyppejä, miten nämä voi toteuttaa nämä tulevaisuuskuvat. Ja tämä tuotos voidaan tehdä myös yhdessä kohderyhmän kanssa, esimerkiksi
workshop-tyyppisesti. Muovaille vaiheesta siirrytään keskusteluvaiheeseen, jossa kutsutaan kohderyhmä kokemaan luodut elämykset nähtäviksi ja koettaviksi, erityisesti kohderyhmälle, jotka on osallistuneet sen luomiseen. Myös tässä on erilaisia toimintatapoja ja suoritustapoja. Sitten siirrytään takaisin tuonne, mistä lähdettiinkin tässä menetelmää käyttäessä käyntiin, eli kuuntele vaiheeseen, jossa kartoitetaan sidosryhmien reaktioita näihin elämyksiin. Muuttuvatko näkemykset tulevaisuudesta? Mitä tunteita tämä herätti? Mihin asioihin kannattaa jatkossa kiinnittää huomiota? Annetaan yleisön kommentoida, mikä yllätti esimerkiksi, mitä ideoita tuli mieleen, mitä uusia mahdollisuuksia. Ja nämä vaiheet muodostavat kehän, sillä tulevaisuuskeskustelu ei tule valmiiksi, vaan on pikemminkin jatkuvaan oppimisen prosessi. Ja elämyksellisen ennakoinnin kannattaakin nähdä osana muuta keskustelua toivottavista tulevaisuuksista ja tukena tulevaisuutta koskevien näkemysten muodostamisessa. No tässä sitten mä muunnin ton kehittämismallin omaani työhön sopivaksi, eli mä lähdin miettimään, miten toteuttaisin elämyksellisen ennakoinnin omassa työssäni kuntouttavassa työtoiminnassa. Mulla heräsi itselläni ajatus kuntoutujien osallistaminen heille suunnattujen toimintojen tapahtumien suunnittelussa ja toteuttamisessa. Esimerkiksi kuntouttavassa työtoiminnassa me järjestetään yhteisiä liikuntapäiviä ja ryhmiä ja tapahtumia osana kuntouttavaa työtoimintaa, niin tällä hetkellä tuohon toiminnan suunnittelee ja toteuttaa henkilöstö, mutta olisi tosi hienoa, jos saataisiin kuntouttavan työtoiminnan asiakkaiden ääntä osaksi suunnittelua ja toteutusta, jotta työtoiminnan oheistoiminnoista saataisiin mahdollisimman mieluisia ja oikeanlaisia pitkäaikaistyöttömille. On se sitten liikunnan, taiteen tai luontolähtöisin menetelmin ja tapahtumiin. Mutta tässä lähettäisiin käyntiin, että eka kuunnellaan ja kartoitetaan kuntoutujilta, millainen kuntouttava työtoiminta heille olisi mielekkäin ja millaisia odotuksia on kuntouttavalle työtoimintalle ja millaisena se tulevaisuus näyttäytyy heille. Sitten lähdetään täydentämään, jos niitä tulevaisuuskuvia ei ole saatu kohderyhmältä tarpeeksi, ja laajennetaan mahdollisesti vaihtoehtoisilla tulevaisuuksilla. Muovaillaan kuntoutujien tulevaisuuskuvat, muunnetaan elämyksiksi esim. Tapahtumin tai elämystoiminnoin, ja sitten keskustellaan, eli asetetaan luodut elämykset nähtäviksi ja koettaviksi kuntoutuille, jotka ovat osallistuneet sen luomiseen. Ja sen jälkeen siirrytään takaisin tähän kuunteluvaiheeseen, eli missä onnistuttiin ja mitä voitaisiin tehdä toisin. No mä lähdin miettimään myös elämyksellisen ennakoinnin etuja ja haasteita, mitä tässä menetelmässä on. Etuina mä pidin ehdottomasti, että luovuuden ja innovoinnin käyttö sekä selkeät askeleet, joiden mukaan prosessissa edetään. Toi kehämalli, jota näytin noissa aiemmissa dioissa, niin antaa tosi hyvät ohjenuorat tämän menetelmän vetäjälle, että miten edetään prosessissa. Itse olen osallisuusvalmentaja, niin ilahduin erityisesti, että miten kohderyhmän osallistaminen onnistuu tällä menetelmällä. Ja juuri sen kohderyhmän, joiden potentiaalisesta tulevaisuuksista on kyse, niin mun mielestä se oli hieno tässä menetelmässä. Koin tämän menetelmän myös rajoja rikkovana, ja tämä haastaa sopivassa määrin ja lisää eri alojen yhteistyötä. No sitten haasteena mä koin, että monipuolinen ammattitaito osana prosessia saattaa olla haaste, eri toimintatavat eri aloilla. Tämä menetelmä on vielä melko tuore, että onko tarpeeksi kokemusta kerrytetty tästä ja onko kynnys ottaa käyttöön liian korkea tämän arvaamattomuuden ja uutuuden vuoksi. Ja mietin myös sitä, että onko tämä menetelmä liikaa sidoksissa kulttuurialalle vai onko se ihan hyvin sovellettavissa.
Tämä elämyksellisen ennakointimenetelmän kehittäminen ja soveltaminen, niin mun mielestä on tärkeää, että tehdään tarkka prosessin dokumentointi ja menetelmän arviointi, missä onnistuttiin, mitä haasteita koettiin, mitä olisi voitu tehdä toisin, miten tämä prosessi eteni. Ja tutkitaan tämän menetelmän soveltuvuutta eri aloilla. Miten soveltuu, mitä haasteita, mitä vaatii. Ja myös hyvänä kehittämismuotona mun mielestä, mitä tuossa aiemminkin opinnäytetyöt, eli opinnäytetöissä kehitettäisiin ja mietittäisiin tämän menetelmän toimimista eri aloilla. Tässä diassa näkyy mun käyttämäni lähteet. Kiitoksia paljon!